Saksan koripallon EM-pronssille luotsanut Gordon Herbert on ylpeä suomalaisten valmentajien menestyksestä maailmalla. Syntyneen isäntämaa Saksan joukkuetta valmentaa kanadalais-suomalainen Gordon Herbert. Suomen pelivuosiensa aikana kansalaisuuden saanut Herbert arvostaa suomalaisia koripallovalmentajia, joille riittää kysyntää maailmalla. Gordon Herbertin ja Susi-jengin Lassi Tuovin lisäksi EM-kisoissa nähtiin Jukka Toijala Viron peräsimessä. Suomen sisällä on tehnyt hyvä duunia, Lassi on tehnyt Toijala. Se on aika hieno juttu, että paljon suomalaisia valmentajia on Euroopassa. Herbert tuli Kanadasta Suomeen pelaamaan koripalloa 40 vuotta sitten. Valmentajan työ on vienyt hänet eri puolille Eurooppaa ja apuvalmentajaksi NBA-seura Toronto Raptorsiin. Saksan päävalmentajana hän aloitti vuosi sitten. Suomi ja Saksa eivät EM-parketilla kohdanneet, Susi-jengin otteet ovat silti kiinnostaneet. Finland should be very proud of that team. They played as a team, they played their hearts out, and Lassi did a great job with them. Lauri Markkasen isä Pekka Markkanen on Herbertille tuttu. Miehet kohtasivat usein koripallokentällä. Hei, mitä tuumit muuta Lauri Markkasesta? No, aika uskomaton turnaus hän oli. Ja myös hän on kuin meidän Franz Wagner. Hän on down to earth, että humble. Se on hieno ihminen. Ja tietysti tosi hyvä koripallopelaaja myös. Gordon Herbert ja Saksa pääsivät juhlimaan EM-pronssimitaleita. Dennis Schröder pussitti 26 pistettä, kun Puola kaatui 82-69. Puola meni ottelun viimeisellä jaksolla johtoon, mutta Schröder onnistui ratkaisevissa 3 pisteen heitoissa. Arvokisamitalit ovat Saksan ensimmäiset 17 vuoteen. Saksa voitti vuonna 2002 Henrik Detmanin johdolla M-pronssia ja edellinen EM-mitali oli hopea vuodelta 2005. Ja koripallon EM-kisojen loppuottelu Espanja-Ranska käynnistyy Berliinissä parinkymmenen minuutin kuluttua. Käydään piipahtamassa paikan päällä. Siellä ovat Inka Henelius ja Pieti Poikola. Saksalle siis värisuora täyteen. 93 mestaruus, 2005 hopeaa ja nyt pronssia. Eikä unohdeta Henrik Detmanin 2002 M-pronssia. Mutta mikä teki Pieti Gordon Herbertin joukkueesta mitalijoukkueen? Se oli erittäin ehjä, se oli hyvin roolitettu kummassakin päässä kenttää ja toisaalta se roolitus oli Dennis Schröderin ympärillä, joka oli sarjan yksi parhaista pelaajista, turnauksen yksi parhaista pelaajista ja tällä kertaa kolmanneksi parhaan joukkueen johtava pelaaja. Hetken kuluttua finaalissa suuret koripallomaat Espanja-Ranska. Espanja on vuoden 2015 mestari ja viime kisojen pronssijoukkue. Miten kuvailet Pieti Espanjaa? Ehkä niin kuin tietyllä tavalla yhtenäisen joukkueen, että siellä on hyviä pelaajia kyllä, mutta se toi pelaa erittäin hyvin joukkueena, liikuttaa palloa, loistava joukkue puolustus. Ja myös yksi niistä joukkueista, joka pystyy tekemään tällaisia isompiakin muutoksia matsien aikana. Monet luottaa omaan konseptiin, Espanja on vähän erilainen. Ja todistanut myös sen, että takaa tullaan ja kovaa. Ranskan mestaruudesta 9 vuotta aikaa, enää ei ole Tony Parkeria mukana, muutenkin aika uusi joukkue. Mutta edelleen todella fyysinen Ranskan joukkue, tietysti Rudy Gobert, yksi kisojen parhaista puolustajista. Ja sitten tietysti takakentällä on todella paljon taitoa. On Fournier, Hortel, joka pystyy luomaan aivan heitoa, pystyy liikuttamaan palloa. Vähän pelkistympää pelaamista kuin Espanja, mutta todella hyvä joukkue myös. Kumpi on suosikki ja miksi? No kyllä mä sanoisin, että Ranska, fyysisyys, takakentän taito, mutta todella pienet marginaalit. Kiitos Pieti näistä arvioista. Sehän sopii meille. Jännitystä on siis runsaasti luvassa EM-finaalin arvoisesti. Lähetys TV2:ssa kello 21.15 alkaen. Nähdään pian. Kiitoksia.